No niin, vähän vanhat ja väljähtyneet terveiset biisistä, kun olen ollut täällä jo 1,5 kuukautta, mutta olen käynyt pääasiassa englanninkielisissä kokouksissa, kun se ajankohta on ollut parempi. Ja Elsi pyysi heti jo alussa, että kun tulin, että voisinko jotain sanoa suomalaisessa joku päivä, mutta alussa oli niin vaikeata aikaa täällä, että en ollut siihen valmis. Haluan ensiksi kertoa teille vähän sieltä meiltä. Meillä on siellä semmoinen vähän vastaava seurakunta kuin täällä, vähän pienempi, ehkä teillä on englanninkielinen suurempi. Meillä on siinä ehkä 80 henkeä vakituisesti käy. Ja se on nimeltään Keremios Community Church. Ja tietysti ei ole suomalaista tilaisuutta ole, koska siellä me olemme tällä hetkellä ehkä ainoat suomalaiset koko kylässä tai kaupungissa. Mutta tämä meidän pieni community-kirkko on oikein ollut siunattu. Me olemme siellä alusta saakka, mun muutimme 13 vuotta sitten, niin käyneet siinä ja toimineet aktiivisesti. Meillä on siellä soppakeittiö joka viikko, 2 kertaa viikossa. Me olemme olleet vapaaehtoisena siinä. Nyt vuosi sitten sanoimme, että me alamme olla liian vanhoja. Että kyllä teidän täytyy nuorempia ihmisiä löytää siihen, että kyllä me vielä autamme ja haemme Pentictonista niin leivät, kun yksi leipoma antaa, 2 leipomaa antaa meille ilmaiset leivät sinne soppakeittiöön. No sitä me olemme vielä tehneet. Mutta se on ollut siunattua. Ja sitten lisäksi meillä on suomalainen tilaisuus kerran kuukaudessa Kelonassa, West-Kelonassa. Ja sen pitää luterilainen kirkko, Vancouverin Emmauskirkko ja pastori sieltä ja laulaja tulee kerran kuukaudessa lauantaina pitämään meille sinne suomalaisille kokouksen. Ja koska se on ainut suomenkielinen tilaisuus, niin kaikki läiset ja laiset tulevat sinne. Doesn't matter mihin kirkkoon sinä kuulut, he haluavat tulla ja tavata ystäviä ja kuulla suomen kielestä. Ja minun täytyy tämän pastori Timo Saarisen kunniaksi sanoa, että hän on uudesti syntynyt ihana veli. Hänen tausta on vapaakirkko. Hän on vapaakirkosta perheestä. Perhe on käynyt vapaakirkossa Suomessa. Ja hänellä on aina, joka ikinen kerta kun hän tulee, hänellä on open mic. Mikki on aina auki ja aina kuka haluaa tulla todistamaan. Ja kun Virtaset vielä, kun Airi oli elossa ja Pentti kävivät vakituisesti siellä, Airi oli tavallisesti yksi, joka aina oli valmis todistamaan ja minä toinen. Ja hänellä onkin tapana, että jos ketään ei tahdo tulla sinne, hän haluaa aina, että 2-3 ainakin tuo todistuksen ja sitten hän pitää lyhyen saarnan ja sitten on kahvitilaisuus. Niin jos ei kukaan tule sinne, niin hän aina sanoo, että Helka, eikö sulla ole jotain sanottavaa? No mulla aina on se sanottava, että Herra on hyvä ja valtava. Kiitos Herralle, että saamme olla hänen lapsiaan. Sen minä voin aina sanoa, vaikka ei mitään muuta olisi niin kuin valmistettu. Aina meidän täytyy olla valmiit kertomaan Herrasta ja hänen hyvyydestään ja rakkaudestaan. No, joka tapauksessa se siitä. Ja nyt voin kertoa vähän vakavampaa asiaa. Viimeiset muutamat kuukaudet ovat olleet ehkä elämäni vaikeimmat. Ja te melkein varmaan kaikki tiedätte, että tyttäremme sairastui vakavasti. Ja kävi suuren leikkauksen läpi. Häneltä poistettiin toinen munuainen ja sliim. Mikä se spleen nyt oli? Se on tuo perna. Ja se oli hyvin, hyvin vakava ja vaikea leikkaus. Hän toipui siitä ja me sitten sen leikkauksen jälkeen me tulimme tänne ja
Haluan vähän kertoa Jumalan hyvyydestä tänä vaikeana aikana. Ensiksikin oli semmoinen tilanne, että me olimme vielä kotona siellä Piisissä, kun hän soitti ja sanoi, että hän sinä päivänä sai nyt tuloksen biopsista ja se on syöpä. Ja se on suuri silloin jo. Ja leikkaus tulee olemaan ja se oli niin vaikeaa. Se oli lauantai-päivä, kun hän soitti. Minä itkin sen päivän. En voinut mennä kirkkoon seuraavana päivänä, niin kuin me menemme joka sunnuntai, koska minä ajattelin, että minä en mene sinne itkemään, koska kaikki kysyvät, how's your daughter, how's your daughter? And mä en voinut kertoa sitä päivänä vielä. Ja ne 2 päivää oli niin vaikeata päivää. Ja sitten tapahtui jotain maanantai-aamuna. Mieheni oli vielä nukkumassa ja minä tulin ja istuin tuoliini sinne olohuoneessa. Ja en lukenut, en pannut tiiviitä päälle, en mitään. Istuin vaan ja juttelin Herralle. Ja tiedättekö, yhtäkkiä tapahtui jotain. Oli niin kuin semmoinen musta pilvi, semmoinen synkkyys ja semmoinen ahdistus ja semmoinen kaikki. Niin kuin mä voin kuvitella, että se oli niin kuin pilvi meidän pään päällä. Se oli nostettu ylös, se nostettiin ylös ja minun täytyy teille lukea tästä Raamatusta, mitä minun mieleeni tuli. Minä en edes muistanut sillä hetkellä, että missä se Raamatussa on. Minun täytyy oikein etsiä se. Ja se on Psalmi 118 ja 17. Ja sanat ovat, minä en kuole, vaan elän ja kerron Herran teoista. Jossakin käännöksessä sanotaan Herran suurista teoista. Ja minä tiesin, että nämä sanat ovat nyt Tiinalle. Että hän elää vielä, hän ei kuole, hän paranee ja hän vielä kertoo Herran suurista teoista. Ja minä soitin Tiinalle sinä päivänä ja Tiina sanoi, äiti, minä tiedän, että minä toivon tästä. Hänellä oli samanlainen kokemus, vaikka se on ensiksi hirvittävä isku, kun sinä saat kuulla. Mutta kerron nyt teille, mitä tapahtui. Sama tapahtui toisen kerran täällä, Thunder Bayssä. Kun me saimme tietää kaikki tässä, onkohan tässä nyt 2 vai 3 viikkoa sitten, kuvausten tulokset, että syöpä on levinnyt. Taas se tapahtui perjantaina. Taas minä itkin lauantain ja sunnuntain. Elsi varmasti muistaa, koska hän silloin kysyi, jos voisin tulla todistamaan, että en voi. En voi vielä. Kyllä voin, mutta en vielä. Mutta mikä oli ihmeellistä, maanantai-aamu tuli jälleen. Ja maanantaina sama synkkä pilvi nostettiin ylös. Mutta se ei vain tapahtunut minulle, vaan yhtä aikaa maanantai-aamuna se tapahtui tyttärelleni ja hänen tyttärelleen. Cassandra koki saman kuin Tiina ja minä. Samana aamuna synkkyys hävisi ja pilvi nousi ylös. Ja me luotamme Herraan ja niin kuin tyttäreni sanoi, tapahtuko mitä hyvänsä, Herra on johdossa silti ja hän todella luottaa Herraan. Ja minä näen, että kaiken tämän synkkyyden keskellä Herra tekee työtä. Herra tekee työtä perheen jäsenissä. Minä olen nähnyt sen jo ja hän tekee todella. En usko, että Jumala antaa meille sairautta. Sairaus on vihollisesta. Mutta Jumala kääntää kaikki huonotkin kokemukset meidän parhaaksemme, kun me luotamme häneen. Kiitos Herralle, että meidän ei tarvitse pelätä.
Niin kuin sana sanoo, että Herra ei ole antanut meille pelkuruuden henkeä eikä pelon henkeä, vaan rakkauden ja voiman ja raittiuden hengen. Ja niin kuin mä tykkään sen englanninkielinen sana sanoo, että sound mind. Se musta niin kuin kuvaa enemmän vielä sitä, mitä Herra on meille antanut. Hän on niin hyvä, hän on niin hyvä. Ja kiitos Herralle. Mä tiedän, että monet teistä olette rukoilleet. Perheemme jäsenet ovat kaikki ehkä rukoilleet. Meidän ystävämme, meillä on rukousketju siellä. Minä tiedän, että me on rukousketjussa täällä rukoiltu Tiinan puolesta. Ja nämä rukoukset ovat ne, jotka auttavat joka päivä. Vaikka ei ihmettä sillä hetkellä tapahdu, kun rukoillaan. Mutta nämä ystävien ja omaisten rukoukset, ne kantavat näitä ihmisiä, jotka ovat vaikeassa tilanteessa. Ja me tunsimme sen 3 sukupolven naiset samana aamuna, sen kirkkauden, jonka Herra voi antaa. Kaiken vaikeuden ja synkkyyden keskellä, niin että synkkyys häviää. Hän on niin hyvä. Minä en koskaan voi olla julistamatta, kuinka hyvä Herra on. Ja me saamme hänen johdossaan, neuvossaan kulkea eteenpäin. Minä jouduin muuttamaan matkalippuni. Minä olisin ollut jo takaisin kotona. Mieheni lähti jo kauan sitten, mutta se oli etukäteen kaikki suunniteltu, koska meidän piti mennä Suomeen. Cassandran, Tiinan ja minun. Nyt olisimme juuri olleet tulossa Suomesta takaisin, mutta piti sitten peruuttaa tämän takia kaikki Suomi-matkat ja minun oli jo määrä olla kotona. Peruutin sen lippuni ja olen täällä niin loppupuolelle. Onko nyt jo lokakuu? On, lokakuuta. Ja minä nauron, että mä menen sitten vierailemaan kotiin ja olen 1,5 kuukautta siellä ja sitten mä tuun takaisin tänne. Kun mun pitää puolesvälissä niin joulukuuta tulla leipomaan. Ja mieheni tulee sitten jouluaattona. Että tuntuu kohta, että mä melkein asun täällä Thunderbayssä. Mutta ihana oli eilen tuolla naisten kokouksissa. Minä todella nautin sitä. Ja näissä englanninkielisissä kokouksissa minä täytyy vielä sanoa se, että Herra on siunannut niin minua siitä, kun minä katson ympärille ja näen muun värisiä ihmisiä. Ja mä ajattelen silloin aikoinaan monta kertaa, kuinka valtavaa oli tämä lähetystyö. Mä en tiedä, kuinka se nyt on tällä hetkellä Saalemissa, mutta silloin meillä oli niin suuri lähetystyö. Ja nyt kun me katsotaan, niin hyvänen aika tuntuu, että koko lähetyskenttä on tullut tänne kirkkoon. Meillä on niin paljon eri, niin kuin Elsi oli yksi pyhä laskenut, oli 15 eri kansallisuutta kirkossa. Eikö se ole ihmeellistä? Herra siunatkoon ja jatkakoon teidän hyvää työtä, minkä täällä olette aloittaneet. Ja tavataan taas. Kiitos. Joo, kiitos ja kunnia Jumalalle siitä, mitä hän tekee. Meillä on hyvä Herra. Meillä on 15-16 eri kansallisuutta englanninkielisellä puolella. Ja ajatelkaa ystävät, se lähti kaikki teistä, suomalaisista, vanhasta sukupolvesta,